Tässä olisi myös pitkeotto. Ei, vitsi. Me pelattais taas Clash Royalea. Ei. Täällä me pelattais taas Clash Royalea ja mun pikkuvelet vois pitää turpansa kiinni niin kuin olisi jo. Sitten katsottais mitä saatais aikaiseksi Clash Royalea tänään. Mä menen tänään vielä yhdellä mun tuttavalle, niin sekin voi tulla. Voidaan kuvaa jotain vaikka minee. Se voisi olla ihan kiva. Onneksi se mennyt. Ja sitten katsotaan special offer 10 tonni. Tätä Freeze ja Poisoni shopissa. Ihan kivaa tavaraa. Ei hitto. Pelkkiä. Pokedexissä on muuten nyt Pikachu. Pelkkiä spellejä silti. Et ei se nyt niin hyvä asia oo. Nyt Pikachu pitäisi olla. Se on vähän ylempänä. Se on pikkasen ylempänä. Mistä se Pikachu-kakkiainen on? Tossa. Jaa. Näin. Nyt me ei ihan pelata. Tää ei oo ihan vieläkään oikea pelaaja, mutta melkein. Tää on melkein oikea pelaaja. Tätä vastaan pelataan, niin tää on melkein oikea pelaaja, mutta ei ihan. Tää on semmonen Raineri, joka ei oo kylläkään ihan oikeesti. Tää ei oo lähelläkään oikeet pelaajaa. Älkää siitä valittako. Ettei tää ole lähelläkään oikeet pelaajaa, koska tää ei saa tehdä mitään, mitä oikea pelaaja saa. Nyt lähtee sit hitommoinen musketeeraus. Ei nyt kakakso. Ja nyt lähtee musketeeri. Eka musketeeri. Rage ja Fire Spiritsit. Sitten maskitiiri. Noniin. Tää ei oo semmonen pelaaja, joka sit antaa vaan mun laittaa näitä, vaan tää koittaa sit ihan oikeesti silleen, et hei et saa laittaa. No. Where's my sword? Loistavasti. Joo. Äiti multakin loppui äiti pokepallot kesken, kun tähän äiti tuli äiti Pikachu. Pikachu. Kuvaatko sä muuten nyt? Niin totta kai mä kuvaan. Miksi kuvais? Tää on ihkudaa. Tää on maailman paras video. No niin nettikanssa, joka ei ole todellakaan. Täällä on äiti puhumassa. Sori jos mä yksi tuttava henkilö, sitä toiset kutsuu sitä nimellä äiti. Ja älkää välittäkö, jos sen puhe haittaa teitä. Mua ei haittaa, vaikka teitä haittaa. Meitä ei haittaa. Mua ei haittaa, jos teitä haittaa. Mua ei haittaa se, että teitä haittaa. Jab! High spirit. Teitä saa haitata. Mua ei sais. Tää on hävitty. I'm lost. I'm so lost. This battle of death and life. Jab is best friend. Jab is best friend. What's to say? What's to say? Umanchi machumi chap. Nope. Se ei ihan mennyt putkeen. Ei niin. Ei ihan mennyt. Mulla ei heti mene kaikki pelit putkeen. Kyllä mä varmaan sitä täysin vastilla dovloidaan. Kokeillaan sitten ihan oikealle. Missä on ihan oikein tässä? Tällä kyllä lähtee. Mutta teillä millä oikea peli lähtee käyntiin. Ekan voitais vaikka mirrorata barbaarit tehneeni. On vähän tehokkaampaa toweria. Ei nyt Armi. Ei. Mistä minäkin? Kuka minua nyt kiusaa?
Akseli ei tykkää. Akselis not liking. Akseli like this. Akseli ei niin. Muistakaa muuten tilata ja tykätä. Muistakaa tilata myös LP Plays ja Shuriken GT Gamingin kanavat ja monet muut kanavat. En ole semmonen itsekäs kuin suurin osa muista tubettajista, että muistakaa tilata vaan, mutta älkääkä muita pelaajia, koska ne on huonoja tubettajia. Mä en oo sellainen. 710. Tästä olisi varmaan joku tonni 500. Tonni 500 olisi ainakin kehittynyt. Kato tuolta asti. Aika häks mini-Pekka. Mulla on häks mini-Pekat. Se olisi kehittynyt varmaan tunti. Mulla on aika häks mini-Pekat. Onks kiva, voitte valittaa, jos ette tykkää siitä, että näette mihin mä koske. Valittakaa ihan rauhassa. Kun mua ei kiinnosta valita tekitä. Kyllä mä sen sitten varmaan otan sen pois. En mä sillä heti. Ja Akselilla. Mä teen pedin vielä. Se on vähän, et what's se? Kui sä et veikko mene Pokemon Go'hun? No kun mulle Ei oo Pokeball. Onks Veikko sulla Pokeball? on. Mene Pokemon Go'hun. Ai nappaa toi Pikachu. Niin, mulla on 2 Pikachu. Sanokaa mulle, jos haluatte tätä supersuosittua ja hyvää peliä Pokemon Gota. Kertokaa mulle. Kertokaa, jos haluatte sitä. Kertokaa, oi suuret ja mahtavat katsojani. Ja kuinka monta Pokemon? Kertokaa minulle, kuinka paljon En mä haluatte muista. maailman yhtä parhaista peleistä. Pokemon Go. Kuinka paljon haluatte Pokemon Go'ta? Sanokaa jos valtavasti. Tilatkaa jos ette halua mitään yhtä paljon kuin Pokemon Go'ta. Varmaan Akseli tässä. Moi. Moi moi.